Ja näin, tervetuloa seuraamaan Final Fantasy 7 pelaamista. Se on Romu täällä ohjelmassa, morjensta. Ja viimeksi jäätiin, sellaisiin tunnelmiin, että pitäisi lähteä Mount Niblea kohti etsimään Sephirothia, koska se nyt on jonkinlaisen kokoontumisajon vissiinkin laittanut vireille tuonne vuoristoon. Ei tiedetä vielä, että minkälainen se on, missä se tuolla pidetään, mutta eikä se tässä ajan mittaa selviä. Ja nyt rupiaisin miettimään, että onkohan meikäläisellä edes oikea ryhmä valmiina tässä. Muista yhtään, mikä oli suunnitelma. Siitä nyt on jonkun verran aikaa, kun viimeksi nauhoitteliko tuo IRL-puski tähän minun ja Mikin väliin, niin ei tässä oikein ehtinyt, mutta hetkonen. Joo, tästä viimeistään näkee, ettei mulla valmisen ryhmä. Vissinkin ajattelin, että otan tähän Redin tilalle Aeriksen. Ja meikäläinen käy sen tässä pikaiseen tekkeen, niin palataan sitten takaisin. No niin, nyt on parempi. Nyt on oikea ryhmä, mitä itsellä halusin pitää tässä. Eli Cloudy on cover-materian kanssa tuossa edessä. Ja sitten meidän musta maagi Vincenttikin on. Ja sitten Aeris valaikoinen maagiparantaja, niin ne on tuolla takarivissä. Vaikka Minskihän nyt enääpä käyttää pistoolia tai sitä sen pyssyä. Ja hetkonen. Joo, mä veikkaan, että muuten täällä nyt ei ollut mitään. Kaupassakaan tuskin tarvitsee käydä. Toivottavasti. Joo, 8 Hypotionia ja Phoenix Downia. Niillä pääsee pitkälle. Kovuttaa tässä vaiheessa puuta, koska täällä on pari vihollista, jotka on vähän se haastavampia, mutta ei mitään ylitse pääsemätöntä. Ja joo, tosiaan tuolta Nibelheimista, kun lähtee periaatteessa pois toista kautta, niin pääsee tänne kaupungin takaossa, ja sieltä kun jatkaa matkaa niin kuin meikäläinen teki, niin pääsee tänne vuoristoon. Joka onkin tutun näköistä, täällä on ollut silloin kauan aikaa sitten taistelussa silloin kun Sephiroth oli ryhmänjohtaja, niin Cloudy oli siinä mukana. Ja meillä on jotakin aivan varmasti uusia vihollisia, jotka tekee jotakin Harrierin nimistä hyökkäystä. Toimikohan teihin Demi? Mä en yhtään tiedä, mä testaan. Ihan sillä, että pääsis siitäkin nauttimaan, koska se on yllättävän hyvä taika, kun sitä kehittää tarpeeksi kauan. Ja come on, anna mennä Cloudy. Ei tippunut vielä yksi. Pistä sä defendiin vähäksi aikaa. Ja sitten vaikka polttu 2. Niin eiköhän ne putua. Toinen ainakin pitäisi puolta. Jos nää nyt... Joho, ja nyt vissi lähtee seuraan. Come on Cloudy, finish him off. Ei, hyvä. Ja melkein saatiin 2 limittiä valmiiksi. 740 expa. Joo, ihan ok määrä, pakko myöntää. Mutta joo, nyt eteenpäin. Täällä on täällä vuoristossa ainakin 2 arkkua. Mä nyt en menisi sanomaan, että ne on piilotettuja arkkuja, koska... No, melkein näki. En tiedä näkikö. Katsotaan tämän taistelun jälkeen sitten. Ja meillä on täällä heinäsirkkoja. Fancy that! No, kokoitetaan tykkääkö ne mitään Demistä. Jos ne ei tykkää, jos ne ei tykkää. Joo, no ootella. 200, no kyllä se aika hyvin. Täällä. Teki näihin heinäsirkkoihin. Ja pistetään nyt overkillia vähän sen peliin, että viimeistellään ne tuolla Odinilla. Toivottavasti ainakin viimeistellään. Pistetäänkö tuonne valmiiksi tosiaan kureja 2 odottamaan, jos joutuu parantamaan tämän taistelun aikana. Mutta kyllä mä Odiniin luotan, kyllä se vienemään hengintä. Mennen tulee ja palaatessa. Ainakin mennen. Come on! Do it! No! Yksi miss, no niin justiinsa, se yksi ainut miss, no niin. Prana. Ei, älä! Opeta! Se oli enempi kuin lähellä. Koska se reilu 100 vielä ja Cloudy meni siihen eteen niinku boss, mutta hengissä selvis. Ainakin vielä. No niin, viimeistele. Come on, nyt oikeesti. Mut defendia ja... Nyt Cloudy, nyt! No niin.
Sitten lähdetään hakkeen se arkku sieltä ylhäällä näkyy ihan kohta. Yli tonni expaa, kolme tommosta heinäsirkkaa. Joo, ihan ok. Ja kaksi hypotionia. Really nice. Mutta tuolla tosiaan ylhäällä näkyy tuolla tuo yksi arkku. Ja... No äkkiäkö se tuntekin? Kure Cloudille, niin pärjää tuolla pidemmän matkaa. Ja seuraava taistelu jos tulee, niin vissinkin tuota niin rupia leikkailemaan. Riippuu siitä onko vanhoja tuttuja, koska Runebladeikö tuolla oli? Mä en muistanut yhtään, että mikä tuolla oli. Oh, okei. Okay. Nyt taas jäi lause kesken. Niin, että jos on tuttuja vihollisia, niin sitten niitä leikkaillaan samalla tutulla tyylillä, mitä tähänkin mennessä. Joo, attackki prosentti nousee ja attackki itsessä. Mutta tuossakin on yhtä monta materiaa paikkaa, mutta ne ei ole yhdistettyjä. Niin kuin Butterfly Edgeissä ne on yhdistetyt. Mutta. Meikäläinen pitää vielä Butterflyn toistaiseksi. Ja taisen mentiin. Ja tästä on. Joo, snip ja snap. Nyt Vincent Gallant Beast! Ja Cloudillakin olisi limitti ottamassa. Come on, do the berserk dance. Eiku mikä, Beast Flare. No, sekin passa. Holy shit! Kyllä mä tahjan tuon pikkasen näyttää. Melkein Cloudille level up, mutta ei ihan. Taitaa seurassa tulla. Mutta nyt eteenpäin. Ja hetkinen, olikohan taistelu, mutta missä seuraava arkku, koska kaksi täällä pitäisi nyt ainakin löytyä. Ja tämä onkin tutun näköistä. Joo, palataanpa kohta asiaan. Oh, I save my ass! Much more better. Ja taas se tulee, voi nyt perhana. Nyt. Ei saa. Vielä yksi heinäsirkka, joka tekee pirusti damakin. Kauhe! Noniin. No, sieltä tuli Cloudille level upi. Johan se oli jo aikakin. Ja nyt pitää taas. Kuten. Kurja käyttää Cloudia. Se ottaa melko paljon damaakeja noissa heinäsirkkataisteluissa. Ne on vaarallisia ötököitä. Ja... Joo. Se on tämä. Tämä polku siirtyy tänne vähän... No, tänne ylemmäs. Täällä varmasti oli jossakin arikku. Joo, siellähän se näyttää ylhäällä olevan. Ja random encounter. Once again! Tässä näitä bruheina sirkkojaa, menkää nyt pois, ottakaa sitä Odin! Finish him off! Steelbladed sword. Come on, Odin! You know how it goes, I can swing my sword. You cannot fought with my master sword! Häh? Eikä se master sword? No, aivan sama. Come on, do it! Ka-ching, ching, ching, ching. Yeah, let's do the shit. Jospa nyt päästäis vaikka ylös asti. Vähän veikkaa, että vielä ehtii tulla taistelu tässä välillä. Mistä kautta täältä? Ei, kerkesi. Plus baretta. Taas ei yks soluka redille hattu. No, ei siinä mitään. Mikä mulla äsken oli tilanne? Melkein menossa unohtui. Ei se haittaa vaikka aina välillä yhden kuren käyttääkin. Cloudiin, no se nyt on tässä vaiheessa eniten ottanut tuota damaakia. Sen verran kovaa tuo cover materia tällä hetkellä. Grinding for the win! You guys again. I've had enough of you! Odin! Iris, no!
Ei, sieltäkö tulee? Tuli. Cloudille limitti ottamme. Taas. Ei se mitään. Annapiko tervetulleet. You are no match for me. Oi! Yes. We win again. Melkein Airikselle level up. Melkein. Pikkusta vaille. Mutta seuraava taistelu niin varmasti tulee... ehkä double level upkin. No sen näkee sitten. Ja sitten... Häsälä, kun mietityttään. Täällä on tulossa... Aika vaikea vastuskohta, ja meikäläinen melkein voisi laittaa eri ryhmän, jos tuolla on mahdollista jossakin vaiheessa tallennuspaikkaa tai vastaavaa. En ole ihan varma, tuleeko. Toivottavasti tulee. Ja hetkinen, mitä tää silta tässä tekee? Eikö tää pitäisi olla Cloudin mukaan lahonnut? Ja, jos se on tämä sama silta edes, mitä se kertoo, niin se meni rikki. Mutta nyt se on ehejä. En tiiä, saattaa olla eri siltä. Oh, whatever. Oh, ei täällä taida muuten olla tallennuspaikkaa, missä vois käydä äkkiä vaihtamassa uuden ryhmä. Ja sitten kun vielä muistais, että mikähän se pitäisi olla näistä... putkista, koska täällä on yksi arkku, jonka voi hakia, mutta hoidetaan ensin nää... yksi toinen asia tuossa alhaalla. Jaha? Jotakin. Kiemurtelijoita. Eihän mä voi käyttää sun muuniakkaan. En kyllä vihti limittiäkään käyttää. No, käytä jotakin. Käytä vaikka poltukaaks, en minä tii. Ja sun muuni, sieltä vaikka steramu, niin eiköhän ne sillä putua. No, antakohan vuoroja. Poltukaaksi, joo, hyvä, mutta tuleekohan... No, eihän se taida tulla. Joo, justiin sanoin. Herrähän Airis, niin... Pääset tekemään sen. No, mikä se on? Ramuhin. Summonaama. Oi, vuoro. Tickets, please. Ei. Come on, Ramu, you can do this. Eiks se? Mikäs siinä? Ei! Helepustihan ne putos. Sitten pitää perantaa porukka. Ja toivottavasti pääsee jossain vaiheessa myös vaihtaa. Ei, sieltä tuli tosiaan ne double level upit ja poison level upikin taisi tulla. Tai joku level up. No, kuitenkin. Yksi tommonen pitää käyttää, niin säästetään MP:tä vähän se. Ja... Ah, niin, takaisin tänne päin. Koska... Tule. Olikohan se sitten tämä reitti? Ei, tämä V tuohon. Joo, ei se tämä ole. No, mutta nyt on ainakin tuo... aukastu... nuotikaaput kaiken varalta, jos menee... väärästä rööristä. Mitä? No, kuitenkin. Häh? Oh, shit! Ota Klimasartti vaikka näin niinku kättelyssä. En tiedä kuka mikä oot, mutta... ainakin teet melko paljon damakeja. Ilikian paljon damakeja, melkein niinku... puolet Minskin jäljellä olevasta energiasta. Mutta niin, kyllä tehdään mekin paljon damakeja. Ja sulle pitää laittaa tuo... Seal Evil, niin sä et pysty toivottavasti käyttämään noita tulihyökkäyksiä. Koska... pitäis tulla Silence, niin... hiljaisuus laskeutua, niin ei tuon pitäisi pystyä... Joo, hyvä. Nyt se ei pysty taikomaan. Onko tuon edes taikahyökkäys, että lohikärmi hönkii sitä tulta? On mikä on, mutta kuitenkin. Ja nyt tarvitaan muuten äkkiä parannusta Cloudille. Se on hengenlähtö lähellä, kuulkaas. Moon Iris, save my ass! Ammu sitä naamaa, Minski. Come on! Do it! Sitten käytetään uudesta. Ja Cloudi... hyökkä... Come on. Hetkinen, tuohon taitaa muuten toimia myöskin bio. Pitää
Tesmata tässä. Yhtään tiedä. Hetkinen. Väärä tyyppi. No eihän me pysty ketten kuin tavallisempi on, mutta toivotaan, että se riittää. Aireksella taas limitti. Joo, hyvä. Come on. Ei, kyllä se toimi. Nyt se on myrkytetty. Menee vähän helpommin. Se meni jo. No, mikäpä siinä. Where did that come from? No, mutta jo. Menit tikapuista ohi. Hetkinen. Se on vissiinkin tuo nelosputki. Ainakin se näyttäis, että se on nelosputki. No, kokeillaan arpa onnia ja päästään tuonne ylös. Koska niinku siellä alhaalla näkyy, siellä oli yksi arkku ja sinne arkun tykö johti putki. Mutta ei tiedä, mikä se näistä putkista on. Niin. En usko, että tarvitsee ruveta parantamaan. No niin, kokeillaan nyt ainakin tuota nelosputkia, jos se olisi tämä. Ei, sehän oli justi se putki, mikä haluttiinkin. Ja mikä täällä on? All materia, taas se. No minulla on nyt vaikka kuinka monta. Mitähän mä sillä teen? No, pidetään tallessa, sitä nyt ei kyllä tarvitse. Ja sitten onkin tenkkapuu, mites... näin. Että miten tuolta pääsee pois? Hello! Tuolla olisi kyllä tallennuspaikka. Pääsisinkö mä täältä hippailen tallennuspaikalle? Pääsen. Kiitos. Mä pääsen vaihtaa uuden ryhmän, koska... Vinskiä mä en halua sen takia pitää, että... Sillä on tuo Gallant Beast. Ja Gallant Beastissä on... Oliko se nyt Blazing Fire? Tai joku tuommoinen tulihyökkäys kuitenkin. Ja tuo... Tuo tyyppi tuolla. Se näyttää ehkä jonkun silmiin, että se voisi olla ystävällinen ja että se haluaa keksin. Mä vähän veikkaan, että se ei ole ystävällinen ja se haluaa keksin. Saatan olla väärässä, katsotaan kohta. Mutta se on kuitenkin semmonen tyyppi, että se... kaikki tulihyökkäykset, niin se absorboi. Se saa niistä itselle energiaa takaisin. Ja se on muutenkin aika semmonen... A-hole, vihollinen. Joo, vihollinen. Niin... Mielellään sitä ei rupea taistelun aikana ihten vahingossa tulihyökkäyksellä parantamaan Vinski over... Overdrivella. Ei tämä ole Final Fantasy 10, tämä on 7, se on limit. No, you know. Mutta tosiaan, valikko ralli taas luvassa. Palataan kohta takaisin eri juttuun. Dodi, nyt meillä on vähän se parempi poppo valmiina ottamaan tätä seuraavaa taistelua. Meikäläinen otti vaan oikeastaan Redin tänne mukaan. Ihan tuota niin epävirallisesti nyt summoneriksi laittoi sille... materiaana lähestulkoon kaikki summonit, mitä löytyy. Paitsi että Cloudilla on edelleen Odin ja sitten Airiksella laittoin Chocomokin ja siihen on erittäin hyvän syynsä. Koska tää tyyppi tää voi voittaa joko hampaita kiristellen, että tää ei oikeastaan ole hirveen helppo, jos ei ole strategia valmiina. Ja meikäläisen strategia on summoni Chocomok ja Seal Evil. Ja meikäläinenpä näyttää, mitä mä näillä tarkoitan. Morjesta! No niin, are you ready? Sillä. Mulla on muutamakin S hihassa. Ja ensimmäinen on sen niminen kuin Haste All. Ja sitten Seal Evil. Ja tämän pitäisi tepsiä sillä tavalla, että tää vihollinen jäämettyy. Kyllähän se jäämettyy. Sitten ei Lunatic High, vaan Sledfangi käytetään tuon saman tien Rediltä limitti. Come on! Vie siltä yksi jalka mennessä! No ei ihan, mutta melkein. Ei se mitään. Sitten käytetään Kure 2 All. Ja sitten oikeastaan tavallista hyökkäilyä toistaiseksi. Muutama kierros nyt ainakin. Joo, ihan ok. Sitten defend, tavallista hyökkäilyä. Ja ei, summon Chocomok. Ja tämänkin pitäisi saada samalla tavalla tehtyä, että nyt vihollinen jähmettyy hetkeksi Chocomokin ansiosta. Toivotaan parasta, come on, peuku pystyy. Do it! Jähmettyykö? Ei tainnut jähmettyä. Ei perhana jähmettyä, no melkein. Ja tässä vaiheessa tulee Glim Hazard, sitten Magic Kure 2, ja paljonko 1500, ei taida,
tonni 200, joo. Joo, ihan hyvä, ihan hyvä. Ei mitään muuta kuin uudestaan. Käyttäisikö Odini? Käytetään Odin, katsotaan, vissinkin tulee keihäshyökkäys. Ja tavallinen hyökkäys sieltä. Ja heti Chocomokki perä. Guided Lance, joo. Se heittää sitä keihällä. Tulee tollasesta siisistä savuvasta mustasta aukosta. En oo ihan varma mikä tuo, mutta ei se mitään. Näyttävä sisään tullut jälleen kerran. Rankka sade ja kaikki, mutta ei mitään. Odin on kyllä niin siisti summoni. Wow. Badass! Ja come on! Oh yeah, tämä ei enää kauaa kestä tämä vihollinen. Sitten vielä päästään Chocomokki käyttämään ja ehkä vie hengiltä. Jos ei, niin toivottavasti sitten ainakin pysäyttää tuon, niin päästään mahdollisesti Cloudilla viimeistelle. Katsotaan miten käy. Come on, do it! Boom! Joko nyt pysähty? Ei vieläkään pysähtynyt, no ees haittaa. Ja tämä kierros pitäisi riittää. Ei, kun nyt se rupeaa tuota käyttää. Okei, defendia. Joo. Ja tämä on se vaihe, missä tulee summonit sitten käyttöön. Otetaan täältä Titan. Defend sulle taas. Teit hirveästi damagea. Joo, olisi kyllä toivonut, että olisi mennyt vähän se helpommin, että olisi onnistunut edes yksi noista tuota niin Chocomokin noista hyökkäyksistä, että olisi saanut tuo vihollisen, onko se nyt stun vai stop vai mikä se on, mutta kuitenkin, että se ei pääse liikkeelle. Defend ja red is down. Sinne pitää käyttää saman tien. Hypotionin käytät Cloud ihtees. Seuraavana kun tulee vuoro, niin päästään käyttää toivottavasti Airiksella. Kure, tavallinen kure näköjään pitää pakosta käyttää. Joo, hyökkäs sen kimppu. Klimhazard, tämä pitäisi riittää, tämä pitäisi riittää. Muuten menee liian tiukille. Come on, Cloud! Finish him off! Kaikki luottaa sinun, kaikki katsoo, että nyt tees se. Come on! Ei! Come on, Red! Ja Red puraasi pään irti, yes! No, joo. Se oli sieltä keskeltä tuo pomotaistelu. Keskeltä sillä tavalla, että se ei ollut helpoja, eikä se kyllä onneksi ollut vaikeinkaan. Mutta sieltä taitaa tulla ainakin Redille ja Cloudille level upia. 3000! Joo, ihan hyvä. Expo-määrä. Ja AP-ta 200. Ja sieltä taas tulla Ifritillekin level upi. Gem ring. What is that? Häh, mikä sinä? Tippu. Joku tippu. Countermateria, ooooh yeah. Käymme kahtoon. Materiarallia vuorostaan. Counterattack. Counterattacks when damage is incurred. Elikkä niin, counterattack hyökkää takaisin, kun vaikka nyt esimerkiksi Cloudin kimppuun hyökkää joku vihollisista. Se on ihan ees materia kyllä. Mikä sieltä tuli? Ifrit level upi. Oliko? Kyllä, Ifrittiäkin nyt pystyy 2 kertaa käyttämään per taistelu. Ihan jees. Mutta nyt pitää pieni tauko ja parantaa kaikki valmiiksi. Ja täällä oli vielä ainakin tuolla joku kimaltelle. Pääsisikö tätä kautta? Ei näköjään. Hetkinen, mistä tuonne pääsee? Pitääkö sinnekin mennä random taistelun ja sitten tuommoseen putken kautta? Saattaa olla. Ihan tutun näköistä poppota. Tavataanpa tuolla puolella. Breed of Earth! Oh yeah. Siellä tuli jotakin Airikselle, mutta mikähän se oli? Joku Breed of Earth. Olisiko ollut jopa limitti? Joo, limit level 2 ja katsotaanpa. Set. Joo, pistetään vaan. Ja takaisin. No, takaisin. Perhana. Check piti kahtua tämä ja Cures all status elements of all allies. Elikkä tulee meille Cloudille ja ryhmäjäsenille tulee hirviästi kaikkia silence, poison, mitäs kaikkia näitä haittavaikutuksia nyt onkaan, niin Breath of Earth, niin se parantaa tuolla limitillä kaikki pois. Tuo on ihan ok. Mutta mä veikkaan, että sitä ei yhtäkkiä pääse, eikä tarvitse ruveta käyttää. Mutta seuraavana pitäisi
löytää reitti tuonne tuon tavaran kohdalle. Ja se on joku näistä putkista. Voisiko se olla... Hetkinen. Se näyttäisi, että se on yksi. Voisiko se olla yksi? Ei kun hetkinen, kierretäänkö se kolmosen kohdalle? Kokeillaan kolmosta. Arpa onnea. Onko? Pistetäänkö lotto vetämään? Lähdetään kahtoon. Elikkä kolme. Come on. No eihän se ollut oikea. Ei tullut jättipottia. No ehkä ensi viikolla. Mutta seuraavaksi taas taistellaan. Ja nyt laitetaan Odin Finish the Move. Come on. Vuoro. Vuoro. Defendia muut. Oh yeah, steel bladed sword. You shall perish. Joo. Come on. Vielä kolme. Vielä kaksi. Vielä yksi. Like a boss. Fuck yeah. No joo, mutta all level up taas. Ja melkein redille myöskin level up. Mutta nyt kravatti suoraan ja lähdetään kokeilemaan jotakin muuta rööriä. Joo, mitä? Rööriä kokeilee. No niin. Elikkä kolmosta kokeiltiin ja kokeillaan nyt sitä... mene. Sitä ykköstä. And number one. Ja... Come on. Nyt. No hutiihan se menee. Mitä helkkari? Nyt tavataan jo tuolla ylhäällä, et me kovin tässä ees taas derppailuksi, niin kokeillaan sitä rööriä, joka toimii. Mitä? Sitä rööriä, joka toimii. Kyllä minulla röörit toimii. Minulla ei ole rööreissä mitään vikkaa. Ikkä ei ole ollut mitään vikkaa rööreissä. Rööreissä ei ole mitään vikkaa ollut ikinä. Ai niin. Putken röörin, tule kanssani Hilarius Kärin. Häh, miten tuommoisen voi muistaa? Ei, en oo seurannut. Mutta... Jostain syystä vaan muistaa. Here we go again. Nodin! Ja defend. Come on. You're no match for me. Not now, not today. Never! I shall cut you down to pieces. Oh yeah. Really nice. Joo. Sieltä tuli redille level up. Ja jälleen kerran Etheri. Nuo on kyllä tervetulleita, ei mitään haittaa. Mutta takaisin. Putkistoihin. Super Mariota leikkiin. Mitäs rööriä kokeillaan nyt? Kokeillaan kakkosta. And number two. Ja kakkonenhan se oli, no niin. Mikä täällä nyt sitten on? Power Soul. Eh? Pyöväri Soul. Mikä tämä on? Tämä on mikä? Power Soul. When near death. Okei. Okay. Elikkä jälleen kerran uudet nahkaset hanskat, ja se on varmaan jotakin siistejä rottaniittejä, niin tolle Tifalle. Ei mitään. Saahan noita prätkähanskoja. Mitä ikinä ovatkaan, niin tulla. Mutta, tota niin. Mitä se tiuku röppii? Kokeillaan ihan pikkasen. Ehkä seuraavaa huonetta tai jotakin. Kahtoa, mitä meillä on vastassa. What? Ollaan täällä, päästään ulos, mihin tuolta toisesta päästä. Täältä. Come on. Do it. Hey, no more battles. Now you're gonna get it. Titan. Ja loput defend. Ja sieltä heinäsirkka taas tulee yrittää murhata Cloudin. Steer down, bone. No. No. Takaisin vuori. Anger of the land.
On niin hyvä peli kärinnyt. Heitä niille kukkamultaa niskaan! Sehän vei kaikki kerralla. Nonnii, joko mennään? Ether jälleen kerran, wuu jee! Nyt ihan tosissaan mitään hakea kohta sitä Wasseria. Täällä ei oo mitään muuta kuin näköalapaikka, mutta mä veikkaan, että... Joo. Tähän näköalapaikalle on hyvä laittaa vähäksi aikaa Final Fantasy 7 paussille. Ja tosiaan palataan ruutuun sitten... Niin. Ensi kerralla. En oo ihan varmaan, kun vielä tässä tämän viikon puolella, mutta... viimeistään sitten, kun laitatte videon pyörimään. Mutta joo. Eikä siinä. Tältä erää Rimu kiittää. Quit over and out.